Hiilen ja typen stabiili-isotooppianalyysejä käytetään arkeologiassa perinteisesti menneisyyden populaatioiden ruokavalion kartoittamisessa. Typen pysyvien eli stabiilien isotooppien tyyppi 14 ja tyyppi 15 välinen suhde kudoksessa, jatkossa niin sanottu typpiarvo, voi osoittaa tutkittavan kohteen aseman ravintoketjussa. Arvo nimittäin rikastuu ennalta tunnetun määrän jokaisella ravintoketjun askelmalla. Hiiliarvo eli suhde hiilen pysyvien isotooppien hiili 12 ja hiili 13 välillä on riippuvainen siitä, onko kohteen ruokavalio C3 vai C4 fotosynteesiä käyttäviin kasveihin pohjautuva. Pohjolan menneisyyttä tutkittaessa tämä käyttöaihe on varsin pitkään tarpeeton, sillä maissin ja hirsin tyyppiset C4-kasvit eivät luontaisesti esiinny meillä ja niiden maahantuonti merkittävissä määrin on melkoisen myöhäistä perua. Hiiliarvon avulla voidaan määrittää myös sitä, onko kohteen käyttämään ravinto peräisin maallisesta vai merellisestä ympäristöstä. Metodilla on kuitenkin rajoituksensa. Toisin kuin suolaisessa meressä, makean tai murtovesialtaan organismien arvot muistuttavat maanpäällisen ravintolähteeseen viittaavia negatiivisempia hiiliarvoja. Pohjanlahden veden suolaisuus on vähäinen, ja se vähenee asteittain entisestään kohti sen pohjukkaa. Hiiliarvoihin voivat silti peräpohjolassa saakka vaikuttaa tietyt merillä vaeltavat kala- ja merinisäkäslajit tai merilinnut. Analyysejä voidaan suorittaa sekä arkeologisille ihmis- että eläinkudosjäänteille. Näytteet mainittujen typen ja hiilen stabiili-isotooppitutkimuksiin otetaan tavallisesti hammasluusta tai luusta, jotka usein säilyvät kudoksista pisimpään. Toisinaan kynsiä ja hiuksia tai varsinkin eläinten karvoja on säilynyt, jolloin niiden isotooppikoostumusta voidaan samaan tapaan tutkia. Jokaisen näytteen arvot paljastavat sen edustaman kudoksen tai kudoksen osaan kasvuaikaa koskevat tiedot. Kynnet ja hiukset ovat tavallisesti kasvaneet muutamien kuolemaa edeltävien kuukausien, kynnet korkeintaan noin vuoden ja hiukset pituudestaan riippuen useampienkin ajan. Koska ne ovat kehittyneet tyvestä kärkeen tai latvaan, voidaan niitä osissa tutkimalla muodostaa aikasarja yksilön viimeisten aikojen ruokavaliosta tai siinä mahdollisesti tapahtuneista muutoksista. Luunäyte edustaa tutkimuskohteen kuolemaa edeltäneen vuosikymmenen keskimääräistä ruokavaliota. Maitohampaiden kehitys taas alkaa jo kohdussa ja pysyvinkin hampaiden hammasluu kehittyy lapsuuden aikana määrätyssä järjestyksessä ja tunnetun aikataulun mukaan. Koska hammasluu ei muun kehon luustosta poiketen muodostumisensa jälkeen juurikaan uudistu, ja tietoisen kehityksen aikaisesta ruokavaliosta säilyy tallentuneena sen stabiili-isotooppikoostumukseen, voidaan rautahampaiden avulla tutkia aikuisen yksilön lapsuuden ruokavaliota ja vaikkapa imetystapoja. Ennen analyysiä isotooppisuhteet erottelevalla massaspektrometrilla näytteitä joudutaan käsittelemään niiden ominaisuuksista ja tutkittavaksi valittujen alkuaineiden laadusta riippuvin tavoin. Kun tutkimuskohteena ovat typpi- ja hiiliarvot, jauhetusta luusta esimerkiksi eristetään laboratoriossa monivaiheisen protokollan avulla tutkittavaksi siinä olevaa proteiinia, kollageenia. Näytteeksi riittää varsin pieni, alle 80 mg määrä luujauhoa. Kynsistä, hiuksista tai karvoista tutkitaan niiden omaa proteiinia, keratiinia. Riittävä karvanäytteen määrä on vielä luunäytettä vaivaisempi. Esimerkiksi Koskelan sotilaan tutkimuksiin käytettiin 2 noin 4-senttistä hiussuortuvaa. Kollageenin ja keratiinin analyysiarvot eivät sellaisinaan ole keskenään vertailukelpoisia, vaan ne on laskennallisesti korjattava toisiaan vastaavaksi ennen analyysitulosten tulkintaa. Säilymissyistä kollageeniarvot ovat arkeologisissa tutkimuksissa yleisemmässä käytössä. Lyhyen ajan sisällä kasvaneiden kudosten, eli kynsien, karvojen ja useimmiten hiustenkin analyysit tarjoavat tietoa ainoastaan tutkimuskohteen kuolemaa edeltäneeltä rajoiteltu aikaväliltä. Lyhyen ajan sisällä kasvaneiden kudosten, eli kynsien, karvojen ja useimmiten hiustenkin analyysit tarjoavat tietoa ainoastaan tutkimuskohteen kuolemaa edeltäneeltä rajoitetulta aikaväliltä.
Elämän päätösjakso ei usein ole täysin edustava normaaliolosuhteisiin verrattuna. Lähestyvä kuolema on monesti seurausta erilaisista terveydelle vaarallisista prosesseista. Ne saattavat vaikuttaa kudosten stabiilisotooppikoostumukseen paitsi muuntuneen ruokavalion, myös suoraan elimistöä vaivaavien patologisten tilojen kautta. Stabiilisotooppiarvot eivät ole yksitulkintaisia. Esimerkiksi ongelmat ravinnon saannissa tai terveyden häiriintyminen vaikuttavat niihin erilaisin, mutta toistaiseksi vielä osin tuntemattomin tavoin. Yksittäisenä analyysiarvot eivät ole informatiivisia, ja menetelmä toimii lähinnä määrällisessä tutkimuksessa. Arvojen mielekäs tulkinta edellyttää myös mahdollisuutta verrata niitä kohdealueen faunaa koskeviin tuloksiin. Myös muutamien muiden alkuaineiden stabiilisotooppisuhteiden tutkimusta käytetään yleisesti arkeologiassa. Esimerkiksi strontiumin ja hapeen pysyvien isotooppien suhteet kertovat kohteen alkuperästä ja mahdollisista muuttoliikkeistä. Rikiin pysyvät isotoopit taas valottavat sitä, onko ravinto hankittu maan päältä, makean, murtoveden vai suolaisen meriveden lähteitä käyttäen.